Tänään me lähdetään tutkimaan tällaista mystistä joki-lampi-systeemiä ja etsitään sieltä kudun jälkeen ankarasti tankkaavia isoja haukia. Tulkaa messiin, tästä tulee tosi jännä seikkailu, meitsi on ihan sikahaipeissa. Tällaisten syrjäisten mestojen koluaminen on kyllä nyt yksi mun lempparipuuhista. Tääkin mesta, minne me tänään mennään, niin siellä todennäköisesti ei ole pitkään aikaa kalastettu. Ainakaan sinne ei saa venettä laskettua käytännössä mitenkään. Rannalta todella vaikea kalastaa, tosi soinen ja puskanen mesta. Eli käytännössä ainoa mahdollisuus kalastaa sieltä on kellontarenkaalla ja sellainen meillä on tänään messissä. Tää video on tehty yhteistyössä Rapalan ja 13 Fishingin kanssa. Todella iso kiitos heille, että lähti sponssaamaan tätä videoa ja tukemaan meitsin tuotantoa. Okei, nyt rengas on kasassa. Mä annan tässä muutaman vinkin, mitkä mä oon oppinut kantapään kautta tässä renkailuhommassa. Ensinnäkin, jos lähdetään vaikka liikkeelle kahluuhousuista, niin ihan jotkut perushousut riittää, ei tarvitse mitään fancyä. Mulla on vähän sellainen tuntuma ollut, että ne menee aika herkästi näissä hommissa rikki. Tai sitten on vaan huonoa tuuria. Mutta sellainen sukka tämän kahluuhousun neopreenisukan päälle on ehdoton, koska toi räpylä hinkkaa sitä sukkaa jotenkin niin paljon, se vuotaa rupeaa vuotaa sitten se kahluuhousun sukan sauma. Eli joku sukka siihen päälle, vaikka vanhoista kahluuhousut, jotka vuotaa, niin leikkaa irti. Tai sitten, mä en tiedä, joku perus villasukka, joku isompi tällainen sukkakin siihen päälle riittää. Tai sitten saa kaupasta ostettua tällaisia neopreenisukkia, nekään ei ole hirveän kalliita. Mut joku sukka siihen päälle, koska mä en tiedä aluksi mä rikoin todella monet housut. Sitten toka on ehkä vähän se spotin valintaan, eli varsinkin jos sulla on vähän pitemmän matka rantaan, niin kannattaa katsoa silleen, että siitä oikeasti on avointa reittiä, koska jos on tosi tiheätä metsää tai missä on jotain puskaa sun muuta, niin ei tää mahu siitä oikein näppärästi, että siinä pitää olla vähän sitä tilaa. Ei tässä silleen ihmeellistä, mulla meni 2 minuuttia 40 sekuntia tän pumppaamisessa täyteen, tää on tosi helppo homma. Ja usein mäkin valitsen silleen, että spotin, että siinä on vaikka venesatama, joku tällainen, missä mä pääsen tosi lähelle vettä ja siitä näppärästi kolualuetta. Tai sit välillä tällaisen, missä pitää vähän rämpiä spoteille. Nääkin on todella mielenkiintoisia, koska usein se kalastuspaino on sitten hyvin vähäinen siellä paikassa ja sieltä tulee hienoja ylläreitä. Mutta tää voi tehdä tosi chillisti tai tosi vaikeasti, mutta se on just kellontarenkailussa hienoin homma, että se valinta on sulla. Sä saat tehdä ihan mitä sä haluat, se voi mennä ihan minne vaan käytännössä. Täällä on tällaiset nätit olkaimet. Hän sai näin näppärästi selkeä. Sitten mennään. Katsotaan miten käy. Onneksi aika kevyt tää rengas on kyllä tosi kevyt. Eikä noin kaislat nyt puhko. Ei ne nyt niin teräviä oo. Tännekään spottiin ei oo niin mahdollista tulla hirveästi tän ajankohdan jälkeen, koska tää tulee olla niin täynnä noita kaisloja. Et ihan mahdoton tänne rantaan päästä. Tässäkin näkee, että tää tulee olla ihan tukossa, mutta nyt just tälleen alkukesästä tänne vielä pääsee. Tai loppukeväästä, mitä tää nyt on. En kyllä usko, että hirveän moni on täällä päin kalastanut, joten tää on aina antaa niin kutkuttava fiiliksen päästä kokeilemaan mestoja. Siis kalastuspaino on todella vähäistä, ellei jopa olematonta. Pistetään tosta toi haavikin kasaan. Tää on kyllä näppärä oloinen haavi, toivottavasti sillä on käyttöä. Rapala Carbon Float Tube Net. Tuossa on aika syvä pussi, kyllä tohon menee isompikin kala ihan varmasti. Just hyvä tää jatkovarsi kyllä. Tuntuu aika täydellisen pituiselta tähän kellontarengas hommaan ja miksei rannalta kalastukseen. Aika näppärästi saa kasaa itse asiassa aika nopeastikin. Veikkaan, että me heitellään tuolla vähän isompaa sitten pikkasen myöhemmin. Pitäisikö aloittaa ihan legendaarisella minnouspuunilla? Tää on aika jotain ruovikkoinen, kuten varmaan näettekin. Pitäisikö testaa legendaarista minaria? Kelasin, että siellä läsähti kala, mutta se olikin vaan shorsan poikainen, tai aikuinen sorsa, joka vähän mouskautteli. Pistää
Legendaarinen minnow spoon. On kyllä pitkä aika, kun on viimeksi tätä kaveria heittänyt. Joo, tosiaan mulla on hyrrä käytössä. Mä oon kalastanut ehkä mun elämän aikana 3 kertaa hyrrällä. Ja edelliset kertaa on todella pitkä aika, joten otetaan ekat heitot vähän iisimmin. Pikku heitto. Tässä pitää muistaakseni tuolla peukalolla vähän jarrutella. On tää aika makeen näköinen pikku joki, mutta ei näytä nyt vielä ainakaan kalaa olevan. Luulisin, että nyt joku hauki majailee. Ei hitto, meillä on pieni este tossa. Mä en tiedä miten me päästään tosta läpi. Katsotaan, jos siitä mahtuisi. Tai no, jos siitä saisi raivattua reitin, niin ei siitä mahu ainakaan tällä hetkellä. Joo. Potkitaan. Ehkä tästä pääsee läpi. Oh. Ei kyllä liiku. Saisiko haavilla vähän työnnettyä? Vitsi. Ihan pikkusen vielä. Yes. Tällaisella reissulla voidaan tulla pieni ylläreitä. Ei se mitään, ensimmäinen ylläri selätetty, katsotaan monta ylläriä tulee vielä tällä reissulla. Vesi on varmaan pikkasen korkeammalla, niin siksi täällä on nytkin kiva liikkua. Toikin puu näyttää olevan vähän vedessä, että luultavasti normikelillä se ei olisi noin veden varassa. Että korkea vesi on meidän puolella. Nyt on näyttäisi olevan kalapaikkaa jo, jatketaan heittelyä. Pikkukaloja ainakin pelästy. Olisiko siellä herra haukikin kotona? Täällä on pakko kalaa olla. Tässä nyt tekee ainakin syöttikalaa tosi paljon, että se antaa ihan hyvän tällaisen kuvan tästä mestasta. Että ruokaa ainakin on. Kyllä silloin petoja on. Nyt on taas aika tiukka kohta. Tukkonen meininki kyllä tässä on polkea. Kohta pitäisi leventyä kyllä. No niin, päästiin taas liikkeelle. Yes. Heti oli portin suulla vartija. Tuossa on nyt sen verran vesikasvituutta, niin pistetään tää Bladed Pike Jig siiman päähän. Tai jää niin herkästi kiinni vesikasveihin. Ja se otti uudestaan. Irtos. Eka heitto. Bladed Jig Pike. Ei varmaan enää ota. Kun ohjus tuli sieltä sivusta. Okei. Tää nyt ainakin maistuu näille. Sellainen. Se lähti vauhdilla. Tällä leveämmällä alueella niin rupesi löytymään. Ei niinku muu hirveän montaa heittoa tarvinnut heittää. Ei tainnut olla 3 avauttia rallaa. Sieltä osautti. Jäätiinkö me nyt jumiin? On se kiinni vielä, on se vähän heinä. 3. hauki Bladed Pike Jig.
vaan kas siitä kiva, kun yksi koukku tosiaan niin saa helposti irrotettua. Sellainen buikkari. Bladed Pike Jig rokkaa. Varmasti tää voisi olla tän kesän, jos haluaisi jotain uutta testaa siellä omalla mökillä tai mistä ikinä kalastaakaan, niin tällainen Bladed Pike Jig voi olla aika kova. Mä veikkaan, että ahvenkin, isompi ahven tykkää tästä erittäin paljon. Tuo voi laittaa ihan minkä vaan jigin perään, jos on niinku yksi haarakoukku. Ihan normisti niinku jigikin pujotetaan, niin toi jigi laitetaan tohon. Totte. Se oli kyllä raju tärppi. Wow, syst. Kaverimme halusi tuossa syliin. Wow. Pikkunen, mutta näistä tulee kagit niin sanotusti housuun. Rupesin tässä katselemaan, että missä toi haavi oikein menee ja tuollahan se lilluu. Onneksi on kelluva haavi. Muuten olisi järvenpohjassa haavi nyt. Seuraava potilas. Nyt täällä teet tolleen samalla tavalla. Nyt on vähän nätimpi. Ei toi ollut ihan mikään valtava, mutta en mä tiedä. Tää on nätti kyllä. Paljonko on toi yli 80? Laitetaan. Haavi on täällä vähän jumissa. Niin. Nice. Siellä otus kurkistelee ihan pikkasen suusta, se on pitänyt koko setti suuhun. Toi 90 jäi ton mestan isoimmaksi kalaksi. Aika siirtyy osa 2 pariin. Uusi mesta ja uudet kujeet. Let's go! Osa 2. Viime kerralla rämmittiin pitkin maita ja mantoja. Tällä kertaa oli pikkasen vähemmän rämpimistä ja vähän erilainen spotti. Eli tällä kertaa me ollaan joella kalassa. Tää on sellainen paikka, missä mä oon muutamia kertoja käynyt pyytämässä haukea. En oo saanut mitään hirveän merkittäviä saaliita, mutta monina kertoina, kun en oo haukea tosin ollut pyytämässä, on nähnyt, kun täällä on hyppinyt, ollut todella isoja loiskahduksia. Mä en tiedä, onko ne toutaimia vai haukeja vai mitä taimenia. Mutta jotain tuolla molskuttelee menemään ja en ole onnistunut saamaan niitä siiman päähän kiinni. Tänään annetaan uusi yritys ja niin kuin me tiedetään kalastuksessa usein se sinnikkyys ja sellainen määrätietoisuus palkitaan, että pitää vaan käydä hakkaamassa niitä paikkoja. Ehkä joku kerta se ahti sua antejaan. Mutta tosiaan just se ison kalan ikkuna, syönti-ikkunakin on huomattavasti pienempi kuin niiden pikkupuikkareiden. Eli siinäkin niin mielessä pitää olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, jos meillä nyt isompia kaloja saada. Toivottavasti se olisi tänään. Nätti ilta kyllä tulossa, aurinko paistaa aika pirun mukavasti. Tästä tulee varmasti hieno ilta. Lähdetään kolumaan. Tänään hakataan kyllä niinku tosi tarkasti. Tää on tällainen ehkä 200-300 metrin alue, mitä kalastetaan ja varmaan useampaan otteeseen kierretään ympäri. Vielä arsenalista sen verran. Nyt on niinku todella kova luotto ollut näihin betoniotukseen. Mun mielestä tässä alkaa olla aika täydellinen kombinaatio hauen kalastukseen, koska välillä tuntuu, että tämä sirppipyrstö on ihan älyttömän tehokas ja välillä tuntuu, että tämä lapio on taas sitten. Niin jos sulla on nämä 2 pyrstömallit pakissa, niin saat aika pitkälle pärjäät. Ja no nämä värit, tää särki on ainakin ollut kova ja sitten no perusahven. Vähän luomumpi ja sitten ehkä joku tummempi väri. Ja sitten jos siihen pitäisi ottaa joku äärsöväri, joku pinkki tai tosi räikeä. Mutta muutenkin tumma ja sellainen vähän vaaleampi on niinku hyvät päävärit mun mielestä. Ja nämä on kyllä toiminut kanssa tosi hyvin.
ihan ok. Ei oo mikään ihan superkevyt. Katsotaan mikä sieltä tulee. Aika hyvin pysyy pinnalla. No huhhuh. Tollanen 70. Sama paikka melkein kuin toi edellinen. Melkein saman kokoinen. Ihan suu pielestä. Se irtos. Yes. Quick release. Joo, ne on tässä kosken sivussa. Aika usein vissiin tää on jokikalastuksessa. Se otti paikka. Päävirta menee tässä vieressä ja sitten tässä jää tyynipaikka viereen, niin siihen ne jää mutustele, siihen jää baitfishia. Siinä niitä on hyvä olla ja virta häiritsemässä niiden eloa. Joo, tässä on nyt muutama reissu tullut polskuteltua täällä Rapalan F150 kelluntarenkaalla. Et pikkasen arvien voisi tästä tehdä. Omaan käyttöön tää tuntuu kyllä erittäin täydelliseltä renkaalta. Etu tässä on just se keveys, nopeus täyttää, tosi mukava kantaa. Mahtuu sopivasti kaikki kamat, mitä mä tarviin. Niin tosiaan mulla on kalastusvermeen lisäksi aina kamerat messissä, mulla on drone yleensä ja sitten on pääkameralaukku, eli 2 ekstra laukkua, mitä teillä ei yleensä olisi mukana. Niin hyvin mahtuu. Sivutaskuihin saa vermeet, mitä tarvii nopeasti käyttää, pihdit tohon noin kylkeen, vieherasiat. Taakse mahtuu sit eväät, vähän vaihtovaatet, sadevaatteet, jos rupeaa sataa, mitä nyt ikinä tarviikaan. Haavina tietysti tohon sivulle. Erittäin perfect. Kyllä näiden reissujen perusteella voin tätä lämpimästi suositella jengille. Ja tätä saa nyt Suomesta. Ilmeisesti ei ole niin suurissa määrin tällä hetkellä saatavilla, mutta kyllä se löytyy kun googlettelee. Muutamalla jälleenmyyjällä oli tätä valikoimassa, mä kävin tsekkaamassa. Ja siis rengashan on täydellinen, jos sä oot kalastanut aina rannalta, sulla ei ole omaa venettä. Se veneeseen investointiminen, se on aina iso juttu. Tää on kuitenkin se, mitä tää oli, about 300 €. Aika paljon edullisempi kuin vene ja sun kalastusspottien määrä kasvaa huomattavasti, kun sä hankit tällaisen. Sieltä otti ihan koskea auto. Katsotaan mikä sieltä tulee. Nyt tullut ihan super raskalta, mutta pysyy kyllä veden alla aika. No on se aika nätti, hei. On se aika nätti itse asiassa. Holy shit. Vetänyt pedon naamariin. Tai otuksen. Joo, se nappasi ihan tuolta virran alta. Tasan se 90 senttinen rouva. Nice. Se on hyvässä lihassa. Lähti tällainen turkoosi väri tää toisen puolella. Ihan tosta kosken alta. Tosi hieno kala. Yhden jutun näissä rengashommissa mä oon kyllä kans huomannut, että kannattaa kalastaa heitto aina loppuun. Vielä ekstra tarkasti, ekstra tarkemmin kuin yleensä. Koska tässä mä oon huomannut, että kalat ei kyllä säiky tätä kelluntarengasta juuri ollenkaan. Et ne saattaa tosi lähellekin seurata ja ne luulee vielä, että heitto on tavallaan kesken, kun yleensä ne näkee veneen jo kaukaa. Tai saattaa kuulla jotain töminää tai jotain, niin ne saattaa kääntyä paljon kauempana ja pois. Mutta tässä ne seuraa välillä ihan tähän viereen. Ja mulla kävi yhdellä reissulla silleen, siis se oli todella outo juttu. Mä olin sellaisella pienen lammella ja
Tai se oli järvi oikeastaan. Mä halusin tietää, että kuinka syvää siinä on. Että kun ei ollut syvyyskarttaa eikä mitään, niin mä droppasin tälleen näin vieheen tässä mun nenä eteen. Annoin se laskeutua pohjaan. Sitten mä olin vähän epävarma, että onko se laskeutunut vielä pohjaan. Mä kelasin sitä pikkasen, nostin sen, laskin takaisin. Ja sit se ei niinku enää, se tosi nopeasti lopetti sen vajaamisen. Mä olin, että mitä hittoa. Sitten mä rupesin kelaamaan, mä olin hauki kiinni siellä. Mä periaatteessa pilkin mun nenän edessä ja siinä oli joku 1,5 metriä vielä syvää kaiken lisäksi. Et noista räpylöistä ei jotenkin kuulu sellaista ääntä, mitä ne pelkää. Peurakin kuikuilee tuolla. Nyt on iso. Ainakin energi. Nyt on iso. Nyt on iso. Nyt potkii kyllä sillä tavalla. Huhhuh. Nyt on iso. Nyt on oikeesti iso. Kuvausjalka. Nyt on oikeesti iso. Nyt painaa muuten ihan julmetusta. Kuumottaa vähän. Oi. Mikä tää on? Nyt on ihan saakeli painava kala. Se on iso. Se on iso. Holy. Tuo on iso hauki, pojat, tytöt. Mahtuuko tää mun haaviin? Nyt älä please karkaa. Sinne sujahti. Tuli ylös asti. Come on! Siellä 103. Menee 103 helposti. Oi, mitä? Ihmettä, älkää nyt pelästylkö hyvänen aika. Se on melkein kellutarenkaan, kun lähtee kalaan, niin siinä pitäisi olla mukana tulla vaippapaketti, paketti liberoja. Jaa, luulin, että oltiin jo. Tuli se iso, mutta ei. Olikin kivi tai joku, en tiedä mikä. Tai on hyvä aina pitää kiveä kiinni, niin hetken pitää vapaa sille. Lähteekö se liikkumaan vielä? No niin. Siellä on joku. Ei taida olla hirveän pitkä. Mä edes rupesin jotain omissa ajatuksissani tossa kattelemaan muualle. Se otti niin tuolta heiton alusta, oli superpitkä heitto. Sehän rupeaa olemaan tavaraa jo kaverilla mahas. Oho. Nyt menee muuten ihan viehen vierestä.
Oi. Nyt nappas. Tuli vielä tähän koskelle kertaan. Nyt vaikutti ihan hyvältä kalalta. Ajattelin, että tuun vielä käymään tuossa virraalla. Mikä sieltä tulee? Ei sit ollut vissiin ihan mikään metrikala, mutta on se ihan nätti. On se ihan nätti kala kyllä. Otukseen otti taas. Oi. Voimakas on. On se nätti kala kyllä. Noniin. Siellä leppää. Se on sellainen 90. Hoho. Crazy päivä. Nois, koukut lähti pois. Itsestään laitas toi sivuun. Joo, tosiaan oli jo melkein tossa rantautumispaikalla. Ajattelin vielä lähteä. Ei saakeli, nyt ei sovi. Rauhoitus. Joo. Pönäkkä kaveri. En nyt lähde mittailemaan, mutta kyllä toi 90 on aika varmasti. 90. Eiks näin? Sanotaan kavereiden kesken 90. Mut joo, oli lähes jo himaa päin. Mut sit mä ajattelin, että ei saakeli, on se pakko käydä vielä koittamassa, että josko siinä olisi vielä tullut. Suoraan naukas kiinni. Pistetään kaveri vapauteen. On kyllä paksus. Sinne niin. Adios. Ihan uskomaton päivä. On näitäkin reissuja tehty. Ihan rehellisen nimissä pitää sanoa, että tänä keväänä on tullut sellainen varmaan 10 reissua tehtyä. Ja tää on nyt ylivoimaisesti paras. Kyllä jossain vaiheessa palkitsee sitten, mutta koitetaan pitää homma aitona ja ei niinku joka reissu ole tällaista tykitys meikäläisellä todellakaan. Mutta tää on hienoa. Uusien paikkojen koluamista. Jossain vaiheessa onnistuminen tulee sieltä. Tsekatkaa. On täällä ihan komia kelikin. Aurinko kajastaa, usvaa löytyy sieltä ja on vähän linnunlauluakin. Näin. Heitetäänkö me vielä pari heittoa tohon? Kyllä melkein pitää heittää. Ei kalaa voi lopettaa, vai voiko? Kyllä me heitetään pari heittoa tohon koskelle vielä. Siitä on nyt reilu tunti, kun piti lähteä kotiin päin. Kävi klassiset. Tai siitä on tunti nyt, kun me saatiin se hauki tuolta koskesta. Ei sille voi minkään. On tää nätti olla. Vähän vilpanen, 10 astetta vaan lämmintä, mutta aika kaunis kesäyö. Mut nyt on kyllä aika lähteä kotiin, on rantautunut tohon noin. Olipa huikea reissu. Huikea haukikevät. Saatiin se metrihauki. Mä oon nyt oikeastaan puoli vuotta kalastanut haukea ns tosissaan. Ja toi oli mun ensimmäinen metrin yritys. Että oon kyllä tosi iloinen siitä. Mut kiitos sinulle oikein paljon, että katsoit taas videon ja kiitos Rapalalle ja 13 Fishingille ja ei mitään, hei pistäkää viralta tykkäystä jos piditte tästä ja laittakaa kanava tilaukseen ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!